Joo, me vaihdettiin varustemerkkiä viime kautena ja sitten etsittiin hyviä vaihtoehtoja edelliselle merkille ja Frontier tuli sitten kysymykseen ja vaihtoehdoksi ja sitten tultiin siihen lopputulokseen, saatiin hyvät mallit Frontierilta ja todettiin, että se on hyvä maila, kestävä maila ja ihan samantyyppinen, mitä ollaan aikaisemmin käytetty, joten sen johdosta sitten päädyttiin Frontieriin ja ollaan oltu tyytyväisiä siihen, että kestää hyvin, laadukas maila ja itse olen kyllä tykännyt pelata. Että kaikki puoli on ollut hyvä maila ja tyytyväinen siihen mitä Frontieri on pystynyt tarjoamaan meille. Että just, jos ollaan haluttu vähän muutoksia mailaan tai jotain, niin sitä ollaan saatu. Positiivinen yllätys. En itsekään tiennyt aikaisemmin sen enempää Frontierista, mutta tällä kaudella oppinut paljon ja todella tyytyväinen. Tulevaisuudessa maalivahdin mailoista, niin itselle on tärkeää se, että totta kai että se kestää se maila, että se ei mene heti rikki. Se on niin kuin yksi tärkeimmistä ominaisuuksista. Totta kai mailan pitää olla kevyt, mutta sitten toisaalta se ei saa olla liian kevyt, koska sitten siitä häviää semmoinen hyvä tatsi siihen kiekkoon, etenkin jos pelaa paljon mailalla, niin itse tykkään, että siinä on kunnon tuntuma kiekkoon. Ja niin, eipä siihen sääntöjen rajoissa voi paljon mailaan tehdä, mutta tärkeä ominaisuus on kestävyys. Itse tykkään lavasta, että se on paksu, ei niinkään tämmöiset NHL-tyyppiset lavat, että on ohuita. Et tykkään, että se on leveä lapa ja että sillä pystyy hyvin pelaamaan niin kiekkoa kuin sitten pelaa ripareitakin. Sitten totta kai tasapaino on tärkeää, että se pysyy tasapainossa mailla, mutta tärkeintä ainakin omasta mielestä on se kestävyys. Mielestäni tämä Frontierin maila, mitä mä oon käyttänyt, niin on ollut täydellinen maila tälle kaudelle käyttää ja tästä mailasta niin en tällä hetkellä vaihtaisi mitään pois.